Seiskaluokkalaisen koulupäivä. On maanantai-aamu, kun seiskaluokkalainen herää kello 7. Hän on todella väsynyt. Sitten hän syö aamupalaksi leipää ja muroja. Syönnin jälkeen hän pukee lämpimän toppatakin päälleen ja kävelee bussipysäkille. Ulkona sataa lunta ja on 20 astetta pakkasta. Hän nousee bussiin ja etsii itselleen paikan. Sitten hän joutuu istumaan erään 9-luokkalaisen pojan viereen. Hän lukee ensin läksyjä ja sitten nukahtaa. Yhtäkkiä bussi pysähtyy ja seiskaluokkalainen herää. Bussi on rikki ja kaikki sillä bussilla tulevat myöhästyvät koulusta. Taas kerran. Seuraava bussi saapuu puolen tunnin päästä ja kaikki nousevat siihen. Loppumatka sujuu ongelmitta. Seiskaluokkalainen saapuu koululle ja ensimmäinen tunti on kuvaamataitoa. Tunti on jo puolessa välissä, hän pyytää anteeksi myöhästymistä ja selittää bussin sammuneen. Sitten hän ottaa tarvikkeensa ja alkaa tekemään keskeneräistä työtä. Tunti loppuu ja seiskaluokkalainen menee välitunnille parhaiden kavereidensa kanssa. He juttelevat aamun tapahtumista, kunnes seuraava tunti alkaa. Välitunti kestää 15 minuuttia. Seuraavalla tunnilla on fysiikkaa. Tunnilla katsotaan videoita tähtikuviosta, mutta suurin osa oppilaista kuuntelee musiikkia tai selaa puhelinta muuten vaan. Sitten alkaa ruokailu. Tänään on ruokana spagettia ja jauhelijakastiketta. Lisäksi on salaattia ja leipää. Syön ruoan parhaiden kavereideni kanssa. Ruoan jälkeen viemme astiat kiltistä pois ja menemme laittamaan takit päälle. Sitten menemme ulos. Ulkona on kova tuuli, on todella kylmä ja sataa lunta. Sitten kello soi ja menemme odottamaan Ruotsin luokan eteen. Ruotsissa meillä on koe. Kokeissa on kuuntelu- ja kirjoitustehtäviä ja niin edelleen. Kokeen jälkeen menemme välitunnille ja koska on yli 20 astetta pakkasta, niin saa olla sisällä. Joten menemme portaille istumaan. Aulassa on myös 9- ja 8-luokkalaisia. Portailla me vain juttelemme ja pelaamme puhelimilla. Sitten on tekstiilikäsitöitä ja teemme vaatteita. Minä saan tällä tunnilla vaatteeni valmiiksi, joten tunnin lopulla menee ripustamaan työn nuppineuloilla taulun. Sitten on sisävälitunti. Menemme käymään välipalalla. Välipalalla on näkkileipää, pullaa, mehua ja maitoa. Sitten me menemme aulaan odottamaan, että kellot soi. Välipalan jälkeen meillä on 2 kotitalouden tuntia ja me leivomme ruunaperin torttua ja pikkuleipiä. Minä teen pikkuleipiä. Ne ovat todella hyviä. Yksän jälkeen menemme odottamaan kellojen soittoa. Kellot soivat ja lähdemme kävelemään bussipysäkille. Istun bussissa yhden kaverin vieressä. Sitten vain menen kotiin, syön ja teen läksy. Sen jälkeen katsoin telkkaria ja menin nukkumaan.